dabei waren. Aamu kuolat siellä poskilla. Joo, mähän sanoin teille, että mä en tuu tekemään viikonloppuisin livejä, mutta mikäs tässä? Ei mulla mitään muut kuin aikaa tässä näin, ennen kuin mä oon tuolla omilla huudeilla. Just tällä hetkellä aikainen lintu madon nappaa. On tullut nukuttua kunnon yöunet jne. Mä olen tällä hetkellä menossa tuonne kohti Maunulaa käy hakea tyttöä mun luokse tuossa hoitoon ja tolleen noin, että kyllä eilinen päivä oli ihan kiva. MCK on huono, pomojen kuningas, heipä, joo, kiitti hei. En oo noit poikia. Mutta joo, mä tiedän, toi oli heitto. Mut eilen pääsi pitkästä aikaa, tuli silleen yllätyksenä mulle, että Laisystävä oli niinku hän oli toi perjantaina niinku toi saunavuoro, niin tuli ihan puskista kysyi muut, että haluatko lähteä saunaan. Oli kyllä silleen yllätys itselleen, että kun ei ole päässyt saunamaan pitkiin aikoihin, niin oli kyllä kiva käydä saunassa. Et me ollaan puhuttu pitkään siitä, että pitäisi mennä saunaan ja tälleen näin, että hänellä on saunavuoro jne. Mutta se on aina vaan jäänyt niin pitkään saunaa, että mä tykkään niin kuin saunomisesta, jos se ei ole semmoista jatkuvaa, mä en jaksa koko aika niin kuin semmoista jatkuvaa, mä en jaksa koko ei. Mä tykkään silloin tällöin käydä. Mä oon hakenut asuntoakin, saunallista kämppää. Mutta ei ole vielä niin kuin natsannut. Et mä ihmettelin, että mä mietin, että onks mun näitä livejä kattonut joku tämmönen asuntojen välittäjä tyyppi, kun mulle tuli sellaiselta ystäväpyyntöä, mikä välittää myös välittää omistusasuntoja sekä vuokrakämppiä, niin ekaksi katsoin, että onko se joku trolli, kävin ne sivustot läpi, niin ihan oikeet asunnon välityssivut oli ja tälleen näin, että hyväksyin sen, että mietin heti saman tien, että onko se tarjoamassa mulle jotain kämppää. Tosiaan Tikkurila-alueelta on hakenut asuntoa, mutta mä en tiedä miksi mulla on tiksistä nyt tullut jotenkin semmonen fiilis, että en mä tiedä haluanko mä sittenkään muuttaa sinne. Jostain syystä niin kuin intuitio koko aika hakkaa niin kuin päähän, että älä muuta Tikkurilaa. Niin ehkä mä en nyt sit sinne niin kuin, täytyy hakea jostain muualta. Olen tosta jäkenkin alueelta katsellut kämppiä. Sieltä löytyy yksi ihan törkeen makea asunto, 3 huonetta ja keittiö. Niin se olisi ollut yläalakerta. Tai siis yläkerta. Yläalakerta. 2-kerroksinen alataso ja ylätaso. Ja sitten etutakapiha. Niin kuin oikein tilavat ja sitten etupiha nyt on monessa kämpissä, niin on mitä on, mutta siis niin kuin kunnon takapiha oli siellä ja sitten siinä oli sauna, sitten siinä oli niin kuin 2 kunnon makkaria, sitten tosi tilava olohuone, keittiökin oli mun muistaakseni ihan ok kokoinen, sitten siinä oli hyvän kokoinen niin kuin kylppäri. Siellä oli 2 vessaa, jos mä en väärin muista. Ne oli vuokrattu jotain 1000 luokkaa. Ne on aika edullinen. Mulla tällä hetkellä itsellään mulla on 2 huonetta keittiö kaupungilta. Ja siinä on, onko siinä Palttiaralla joku 52 neliöä. Ja mä maksan sit reilu 6 hunttia. Niin toi on niin kuin mun mielestä kolmioksi niin ihan törkeä edullinen, että se oli niin kuin
Mun mielestä se ei voi se olla. Se oli sit niinku jäken kaupungin kämppi. Ja sit sit ikinä... Ei ikinä kuulu. Mitä? Sit mä hain Sadon kautta, mä hain Tikkurilan alueelta, jne muualta. Ja se on aivan jäätävät vuokrat. Siis niinku ihan, ihan niinku kohtuuttomat, ei niinku mitään järkeä. Että nyt mä oon vähän pitänyt paussia, että kämppi on hauska. En oo niinku sen asuntojen suhteen todellakaan luovuttanut, mutta en oo sit niinku jaksanut nyt lärätä mitään kämppiä. Keskittynyt vaan kirjaimellisesti tuohon niinku elämiseen ja aika keskittynyt niinku on ollut omaa niinku mieleen, koska välillä on semmoinen olo, kun tekee näitä opihommia, ettei ole niinku vitu kirjaimellisesti mitään elämää. Tuntuu vaan, että niinku se on saatana nukkumista. Juttelin just yhden tutun kanssa tuossa noin, joka teki opihommin, niin sanoi, että sosiaalinen elämä niinku tuntuu, että kirjaimellisesti jää kokonaan. Et välttelee niinku muita ihmisiä ja keskittyy vaan omaan itteensä. Ja sit just ne kaverit tulee sieltä salilta tai sit ne tulee just jostain tuolta järkkärimaailmasta, mutta ei mullakaan nyt tuolta järkkärimaailmasta niinkään, kun mä teen itse noit kumminkin noit hommia, mä teen itekseen. Mä oon tossa yksin tossa ovella, niin siinä ei oo mitään. Mä en kuulu mihinkään järkkäritiimiin tai mihinkään, vaan mä teen talolle hommia. Ei, ja. Kyllä mä oon tässä miettinyt, että mikä meikäläisen niin kuin elämänvalinta olisi, että mikä oikeasti olisi se, mitä mä haluaisin tehdä. Haluanko mä vielä kouluttautua johonkin alalle vai haluanko mä lähteä rakentamaan jotain vai mitä niin kuin, mikä on mun elämän niin kuin tavoite. Mulla ei ole mitään, sen verran niin kuin on ollut saanut omasta niin kuin päästä kiinni ja mielestä kiinni, että sitä ei niin kuin ole semmoinen haahuilija, semmoinen, että joo, mä haluan tehdä tätä, mä haluan tehdä tota. Mä haluan olla nämä kaikki niin kuin aikaisemmin tuntuu, että oli se. Ja mä veikkaan suurimmat osilta, että hormonit, kaikki tommoset vaikutti siihen. Sitten tuli just paljon kommenttia, että voi vittu, milloin tää nyt haluaa olla räppäri, milloin tää haluaa olla toi ja toi. Sitten nyt kun on viime aikoina näissä liveissäkin tosi moni puhunut mulle tosta näyttelemistä, että hae johonkin rooliin ja tälleen, niin sitäkin mä oon nyt miettinyt, että pitäisikö niinku vakavissaan mietin tossa eilen, että pitäisikö mun nyt ihan pirruttaa laittaa oikeasti sitä hakemusta sinne salkkareihin ihan huvikseen ja hakea sinne. Siellä on kumminkin, siellä on näyttelijöistä Markku Pulli, minkä mä silleen tiedän, että sen kanssa on tullut jupailtu ja tälleen näin. Niin tietenkin siellä olisi silleen niin, että sinne jos pääsisi sisälle, niin siellä olisi ainakin yksi tuttu. Ja tälleen näin. Mä dikkaan tuossa Markku Pullista. Siellä on mun mielestä siellä on tosi asiallista kontenttia. Että se on just sellainen ihminen niin kuin somemaailmasta, jonka kanssa mä näkisin, että mä voisin ystävystyä. Että kun on niin somemaailmastakin on miettinyt, että olisi siistiä tutustua johonkin siellä, niin kuin, ja tehdä yhteistä kontenttia tai muuta vaan hengaa ja saada just niin semmoisia ohjeita, että miten tonkin niin saralla pääsee etenemään eteenpäin. Mä en ole ikinä ollut silleen, että ehkä joskus aikaisemmin oli enemmän semmoinen, että ihmisten kanssa halus rakentaa jotain hyötysuhdetta. Mut mulla on niinku, mä oon ihmisenä sellainen, että mä annan olla jokaisen omassa arvossa, mä annan jokaisen olla se, mitä ihminen on. Ei se, että mä haluan rakentaa heistä niinku itselleni jotain hyötysuhdetta. Et jos se on joku vaikka superjulkis, niin mä oon silleen, että ui vittu, nyt lähdetään tänään klubille, että hei, nyt sä tunnet noin, ei. Et mulla on enemmänkin ollut aina se, että mä oon vaan vahingossa ajautunut johonkin tiettyyn porukkaan sattuman kaupalla. Joku on saattanut tietää mut ja sitten on esitellyt mut toiselle ihmiselle ja jne. Ja sitten siitä on tapahtunut sellainen ketjureaktio, jolloin tämä ihminen on puhunut musta eteenpäin, tämä ihminen on puhunut musta eteenpäin, jolloin sitten on tutustumistaan niin kuin toisen perään. Ja se on mun mielestä, se on siistiä. Ei se, että hei, mä oon tää.
kyllä sun pitäisi tiedä, tai mä oon toi, tai vitsi olisi siisti nähdä sunkaan, tota vitsi olisi siisti nähdä tätä. Jotenkin keulis näkyvyydellä mun kautta on yritetty tosi paljon. Mä oon auttanut aika helvetisti ihmisiä pinnalle. Ja mua välillä niin kuin jopa vituttaa se suunnattoman paljon, että kuinka paljon mä oon saanut siitä itselleni loppupeleissä kiitosta, kuinka paljon mä oon saanut siitä loppupeleissä itselleni arvostusta niin kuin niiltä ihmisiltä, joita mä oon auttanut pinnalle. Kun sen sijaan, että kun mua on autettu jossain asiassa, niin mä oon aina siitä niin kuin kirjallisesti ikuisesti kiitollinen. Ja pyrin aina jollain tavalla niin kuin muistamaan sen ja muistamaan sitä ihmistä. Mut niin kuin, sen takia mä en hirveästi niin kuin, mä en lähde kenenkään. Mä katson tosi tarkkaa, kenet mä otan ylipäänsä ystäväpiiriä. Jos se on sellainen ihminen, joka tekee somekontenttia esimerkiksi, ja se ei ole hirveästi esillä, niin sit jos se alkaa ehdottelemaan mulle, hei tehdään tälleen, pitäisikö meidän tehdä tota yhdessä, pitäisikö meidän tehdä tätä yhdessä, niin sit mä oon vähän silleen niin, että ei niinku ala miettiä, että onks tää nyt niinku ihminen, joka haluaa olla mun ystävä aidosti, vai onks tää ihminen, joka haluaa vaan hyötyä musta, niin en mä yleensä lähde niitä auttamaan. Mä ehkä saatan sillä tavalla auttaa, että mä annan vinkkejä, neuvon, mitä kannattaa tehdä, että sä saat vaikka ton asian maali. Kyllä mä tiedän niin kuin itsestäänkin, että mä saisin näkyvyyttä paljon paremmin niin kuin kaikilta tässä somemaailmassa, jos mä hommaisin vaikka itselleni jonkun kunnon kameran, hommaisin itselleni kuvaa ja hommaisin itselleni editoja. Mutta kun mulla ei ole ollut oikeastaan siihen semmoista niin kuin mahdollisuutta. Ja kaikkein eniten, jonka mä haluaisin tähän koko projektiin itselläni, on mun veli. Koska se tietää musta tasan tarkkaan kaiken. Toiseksi se, että sen kanssa me puhutaan kaikki kanssa suoraan. Mun mutsi on sellainen, kenen kanssa mä puhun kaiken suoraan. Toinen on mun veli. Niin se on siinä määrin kaikkein paras. Se tietää, millä tavalla mä tykkään, niin kuin, minkälaisesta editoinnista mä tykkään. Ja se osaa tuoda niin makeita efektejä videoille. Ja ne on usein ne videot on tuonut niin kuin näkyvyyttäkin nyt tosi hyvin. Niin mun velihän aikanaan editoi suurimman osan mun videoista. Se ekaksi me tehtiin yhdessä silloin joskus kauan sitten sellaista kuin Hevo TV. Ja sitten sen jälkeen me alettiin, mun broidi teki aika ajoin mulle editoinnit. Se fiksasi mun kaikki tube-sivut ja se fiksasi mulle. Mullahan oli toi Twitchikin. Ja sinnekin oli tarkoitus tehdä matskuun, se laittoi mulle Twitchit kuntoon kaikki ja tälleen näin, taustat sun muut. Ja sit se, että mun broidi olisi mun oma editoija, jne. Niin kyllä mä nyt haluaisin sit sen, että kun se tekee sitä hommaa, että se ei tee sitä vaan huvikseen. Että mä saan sen mahdollisuuden, että mä voin niin kun palkata siihen tehtävään ihmisen. Ja totta kai, jos mä haluaisin mun veljen siihen, niin silleen, että oikeasti on joku järkevä summa, mitä toiselle voi maksaa. Mutta ei ole vaan yksinkertaisesti ei ole oikein siihen ollut semmoista mahdollisuutta. Ja veli on ollut vähän aina semmoinen, että ei se suostu ottaa niin kuin vastaan, että se haluaa tehdä sen sydämestään. Mutta kyllä mä haluan niin kuin maksaa niin kuin ihmiselle palkkaa niin kuin siitä, mihin kuluttaa oman niin kuin elämän aikaa. Koska meille on kaikille aikaa rahaa. Ei se ole niinku oikeasti, ei se ole vaan sitä, että joo, että kiva, että mä sain tehdä sulla. Vaikka toi, niinku toi editointi kaikki, niin se on niinku mun veljen intohimo, se tykkää tehdä. Ja monesti on ollut kuvaamassakin mun videoita. Niin. Joo. Mä katson nyt vähän teidän kommentteja, mitä tänne on tullut. MCK olisi kiva nähdä. Joo, täytyy jossain vaiheessa nähdä. Mä hirveän vähän viime aikoina nähnyt yhtään ketään. Oli yllätys, että nainen... Tällaisia idiootteja kommentoida. Miksu 509 huomenta.
muuttamassa huudeille 1.3. Koivukylä. Okei. Kuperkeikka, asuks Jäkes? En. Mä viime livessä just tästä puhuin, että kaikki luulee, että mä asun Jäkes. En asu. Maunulassa asun. Härjuuna, kyllä. Mia itse vaihdoin ravintola-alalta päivähommiin ja mielenterveys kiittää. No mulla taas oli, kun mä tein päivähommiin, niin ei mulla siinäkään ollut elämää. Et enemmänkin niin mä haluaisin niinku jotenkin saada asiat järkettyä silleen. Esimerkiksi just vaikka tuon PT-homman saralta, että pääsisi sitä hommaa vaikka tekemään. Voisi ottaa toiminimen jne. Että olisi oman elämänsä herra. Sä voisit itse määrittää itsellesi järkevät työajat ja tälleen näin. Tino, moro Tuomo. Muistatko, päädyitkö valmennuskuvioihin? Kuvioihin koskaan. Tino. Oon mä noita valmennushommia, niin oon mä niitä, en nyt muista, mutta oon mä noita valmennushommia aina välillä tehnyt. Mikko Laakso 421, miksi pehmittää päätä hormoneilla? No mä en jaksa tähän niinku asiaan tulla. Mä oon niin monessa, suosittelen Mikko Laakso katsoa mun aikaisempia livejä, jotka löytyy tuolta tuben puolelta jälkitallenteena. Niin se on niinku otsikolla TikTok live ja meikäläinen löytyy tubesta nimeltä Möykky. Niin katso sieltä. Mä puhun siellä tosi paljon tuosta kaikista hormonijutusta tälleen näin ja kerron tarkemmin, niin mä en jaksa niinku toistaa itseäni enää. Jaksa samoista asioista jauhaa joka livessä. Joo, mä en, miten? Tykönvuokko, huomenta, Möykky, Deerus. Ei ole kukaan käyttänyt Deerus-juttua pitkään aikaa, mutta mun frendi käytti, se sanoi mua usein, niin kuin mua aikanaan sanottu ala-asteella kutsuttu studeks, niin se sanoi mua aina studeliukseksi. Ja mun mielestä joku on sanonut kans ton möykerö, tai on sanonut möykerö Deerus tai jotain. Sulla on hyvät arvot ihmissuhteisiin. Mitä möykin? Paljon menee 100 metrin haidat. Jumalauta. Maritza Baltzar, huomenta päivää, huomenta. Tykövuokko. Elämä on sellaista. Mä en tiedä, miksi mä luen aina ton Tyko, sun nimen, niin mä luen aina ton niinku alun, koska on toi Tyko, niin mä luen Tykö. Jotenkin mä oon huomannut. Algoritmi. Onks junas näkynyt hulluja? No, ei oo nyt. Tykovuokko, onko sun broidi samanlainen kuin sä? Ei, mun broidi, me ollaan kuin... Mun broidi on luonteeltaan ihan samanlainen kuin mä, mutta muuten me ollaan niinku, ihan niinku taivaan ja maan välillä ihan erilaisia. Niinku, et ei mun broidi poda tai mitään. Se on enemmän tuolla niinku, harrastautu tietokonejuttuja, niinku pelimaailmahommia ja näin. Ja Mia, vastaatko vaan sun seuraajien kommentteihin? Ei, kyllä mä niinku kaikkien kommentteihin vastaan. Missä sä vastasinkin tohon sun kysymykseen, mitä sä kysyit tossa. Mä vaan niinku, mä käyn pikkuhiljaa kaikkien kysymykset läpi tässä näin, että kyllä mä vastaan kaikkien kommentteihin, mitkä on järkeviä kommentteja.
meinaa järkeviä, ettei oo mitään silleen, että oho, vedät sä hormoniin 10 grammaa päivässä tai pidä turpas kiinni siellä junassa. Ja jos tällaisia kommentteja, idioottikommentteihin mä en vastaan, mutta siis niin, totta kai niin, vastaan kaikkien kommentteihin muuta. Mä näen sut kaikkien livässä, ei siinä. Millaista PK-seudulla on asua nyt? On entinen starilainen ja ikävä sinne joka päivä. No en mä Amanda Strawberry 2222, sanoisin nyt se oikein. Niin tota niin, tosiaan niinku täällä kirjoitti justi ihana panomies, että riippuu alueesta ja mitä aluetta. Mut kyllähän toi nyt Maunula, missä mä asun, niin kyllähän se on tosi niinku rauhallista alue versus siihen, mitä se on ennen ollut. Oli siellä kesällä, kyllä tuolla kesällä sattui ja tapahtui asioita, että kyllä siellä oli jotain ampumista sun muuta, mutta niitä nyt on joka puolella. Et mä muistan, kun mä asun järven päässä, kun Keravallakin asuin vuoden verran, tuossa vuonna 2018 loppupuolella vuotta, siinä vuoteen 2019 vuoden aika loppuun, semmoisen vuoden verran asuin siinä. Kyllähän siellä oli ne kaikki pahimmat rikoskeissit tapahtui, mitä oli ollut, kun olet tuolle mukiloinut jonkun sinne junaraiteille niin kuin hengiltä ja kaikki tällaiset. Niin kuin se tapahtui tosi paljon paskaa, mutta ei itse niin kuin ikinä nähnyt mitään siellä semmoista. Että siellä oli tosi rauhallista asua. Että se oli oikeasti niin kuin tosi niin kuin rauhallinen paikka. Se oli niinku kuollut kaupunki kirjaimellisesti öisin aina. Elixia, back in days. Mä mietinkin just, että äijä on varmaan sieltä totani, kun kyselit noista valmennusjutuista. Mua vituttaa, että mut potkittiin sieltä Elixialta silloin pois jonkun satana dopingin jutun takia aikanaan, että mulle tuli puhelu ja sanottiin, että tää on antidopingin alla tyyli tää valmennushomma, että me ei voida pitää sua, että kun me ollaan kuultu tai joku oli kattonut jotain sun tube-videoita, niistä ilmeni, että sä oot puhunut sun hormonien käytössä tälleen näin, kun sillä hetkellä mä en käyttänyt mitään hormonia, että se oli sitä aikaa, kun mä olin irti myrkyistä varmaan sen just melkein sen 2 vuotta, niin mua niinku vitutti niinku niin suunnattoman paljon, että vai olisiko mulla oli joku testokorvaushoito, mutta niinku mua vitutti suunnattoman paljon se, että niinku tollasen asian takia potkittiin mut veke, kun se ei vaikuta siihen salin imagoon käytännössä millään tasolla. Sitten mä tiedän kumminkin, että siellä on Elixiankin puolella sellaisia kavereita valmentamassa, jotka oikeasti roinaa. Niin toi oli tuommoista niin kirjaimista tuommoista vitu syrjintää. Mä niinku mä tykkäsin meinaan siitä oppihommasta, mitä siellä käytiin läpi ja se miten opetettiin ja kaikkea. Ja ihan tajuttoman hyvä luokka, ihan helvetin hyvät tyypit. Kaikki oli ihan sika mukavia ja ihan törkeen mukavaa oli niin kuin opiskella siinä porukassa. Mutta vituttaa, niin kuin, että sit tollasen tyhmän asian niin takia. Et sen kun olisi päässyt käymään, niin olisi jo, tiedän sen, että olisi jo PT-chatit ja kaikki. Riko Jeen, söpö. Kiitos. Tyka Voko, okei, mä sanon sitten Studemus. Tyka Voko, no mä oon Riku, mutta toi oli niin kuin taiteilijan nimi joskus. Siistiä. Okei. Mielipide parapähkinät. Parapähkinät on hyviä pähkinät, mutta älkää syökö niitä liikaa. Minä joskus tyhmänä niitä, mutta silloin kun mä oon mainostanut niitä ja kaikkea, niin
söi niitä ihan mielettömiä määriä. Parhaimmillaan puhutaan jotain 70 grammasta sinne 100 grammaa päivässä tuli vedettyä ja sain mahdollisesti, tuli varmasti pari otteeseen vähän jotain seleenimyrkytystilaakin ja kaikkea muistan, kun sain ihan hirveet vatsakramppeja. Sitten loppujen lopuksi kävi se, että mä en voinut enää parapähkinöitä syödä, koska mä sain niistä semmoisen niinku allergisen reaktion, että parapähkinäthän altistaa tosi voimakkaasti periaatteessa pähkinäallergialle, jos niitten kanssa lähtee hirveästi leikkiä. Se on tosi allergiosoiva pähkinä. Et sen kanssa kannattaa olla varovainen. Ja usein sen näkee siitä, mikä on ensireaktio, allergiareaktio, mitä siitä yleensä tulee, niin se pistää naaman tosi nopea semmoisiksi punaiseksi. Ja sit saattaa tulla just jotain kurkun alueen kutinaa tai hengitysvaikeutta, että opin parapähkinöstä kyllä kantapäin kautta. Kyllä pähkinöitä pystyn syömään ihan tänä päivänä, mutta mun pähkinät on mitä mä syön yleensä, niin ne on saksan pähkinät, maapähkinät ja cashew pähkinät, että maapähkinöitäkin. Niitäkin mä oon yleensä välttänyt viimeisen asteen, että mä en ole niitä silleen syönyt, koska niistäkin mä aikanaan sain jotain tällaista pientä allergista reaktioa, ihme ihokutinaa sun muuta. Niin duunissa on nyt viime aikana tullut niitä syötyä. Kun sä et saa noita suolapähkinöitä, niin on maapähkinä, niin niitä on tullut siellä syötyä. Ja sit mikä on mun erityisherkkuu, niin mantelit. Mä tykkään manteleista ihan sikana. Et manteleet kannattaa syödä, suosittelen, toinen on saksan pähkinä. Että tota niin. Että on hyvin. Rujing. Laitoin hänelle. Tule toiselle tukon. Kysykaasi Boys G, morjesta. Moro. Menyiks tänään työpäivä 2 tuntia pidemmäksi kuin normisti? Ei, mä en tota, niin, tänään ollut töissä, että tota, mä en tee viikonloppuja ollenkaan. Mä teen vaan maanantaista torstaihin ja sitten viikonloppu pyhitän työstä levolla. Ellei nyt jotain PT-juttuja tuolla, niin se on sitten eri juttu. Tykovuokko. Kuule Möykky, sun pitäis muuttaa Kallioon. Siellä on kiva asua. No mä myös katson vähän senkin mukaan, että mille alueelle mä muutan. Lähinnä senkin takia, että mä tiedän, että sieltä on niinku helppo liikkua sitten tohon Maunulahuudelle, kun tyttö kumminkin asuu äitinsä kanssa siinä. Tuota niin. Mun on helppo siihen liikkuu. Että tietenkin eri juttu olisi se, että kun olisi se jetti ja auto, niin kyllä niin kuin helpottaisi asioita huomattavan paljon. Et siihenkin kun nyt saisi sen mahdollisuuden, että pääsisin sen käymään. Että ei vittu hirveästi mitään noita pankkilainoja enää otella, mutta olen mä sitäkin miettinyt vaihtoehtona, kun ei siihen tarvitsisi hirveästi mitään lainaa ottaa siihen kortihommaamiseen. Sen kävis ja sit silleen niin, että ottais vähän enemmän sitä lainaa, että sais hommattua sit jonkun kärryhin, mutta kattoo nyt, mitä tässä tekee. No mulla on moni puhunut tossa justi, että hommaa nyt se ajokortti ja auto ja Mia Glasses, huomenta. Amanda Strawberry, kiitos vastauksesta. Mika. Mikäs tää on? Mika Tella 29. Ja miten tykkäät käydä salilla aamupäivä tai ilta?
Kyllä se yleensä aika lailla ilta on, milloin käyn salilla, tai en mä sanois ilta, vaan iltapäivä niinkin voisi sanoa. Mutta jos on mahdollista, niin kyllä mä aamulla käyn, koska sitten on se loppupäivä on ihan täysin vapaana. Ei tarvitse miettiä mitään salilla käyntejä. Mistä nyt vittu mä mun desää ollenko? Where is my bus? Bus. Tulehan meillä toista ori. Mitä vittua, eikö tää nyt liiku mun desää? Peruskorjaus. Missä on 2/3, saatana? Vittu mä nyt sanoin ihan oikeesti sitä, ettei liiku 2/3, niin... Rafa perseä vittu. Vittu mä sanon. Onks tää nyt joku vitun 2/3 jättäny niinku linja helvettiin? Ei vittu. Miks tää liikkuu näin saatana harvakseen? Joopa joo. 2/3. Vittu kun ei osaa kirjoittaa vasemmalla kädellä. Ottakaa vaan. Jättää toista. Otan nyt satanaa vittu käsi kuin karhulla, tällä karhun käpälä, niin yritän nyt tällä satana kirjoittaa. Sormet on vittu lyhyemmät kuin satana. Mitä olisi hyvä esimerkki? Ihan sama. En mä jaksa. Kaikki sormet on puolikkaat sikareet kirjaimista. Normaalisti lähtenyt tästä näin, kun mä oon mennyt tästä Pasilasta, niin joskus 9.18, niin ei näköjään mennyt niin kuin lauantaisin tolleen. No. Mä en tiedä, mikä tää nyt on tää niin kuin aikataulu. Mun mielestä noin 2/3 on niin kuin liikkunut yli samalla aikataululla aika pitkälti ja arkisin. Ja
viikonloppuisinkin, niin nämä menee niin kuin, mitä mä nyt katsoin tästä näin, että meneekö nämä yli puolen tunnin välein vai mitä se on? Joo, puolen tunnin välein näkyy, että menis nää checkat, double checkasin vielä tossa noin. Joo. Ihan fiksu syy. Tuomo, mä olisin halunnut joskus kokeilla dopea, mutta en koskaan löytänyt joku, joka olisi tarjonnut. Okei. Pikalaaks 421 kuitenkin esikuva, ihan pätevä syy. Jees. Mahtavaa. Kerrassa mahtavaa. Mihin olet matkalla Maunulaa tästä on matkalla? Tyko Vuokko, Tuomo, ensi kerralla kun oot stadissa, mennään puntille kisiksellä. Ei vittu, mä en kisistä enää jaksa. Se on oikeesti, se on... Teen joo joskus, saatan tehdä poikkeuksia, mutta en tykkää kisiksellä niinku käydä. Et se on jotenkin totani salina vähän semmonen labyrintti, minkä takia mä en tykkää siitä. Eli se on niinku se sokkelo. On yläkerta, on alakerta. Sun pitää mennä tonne, jos sä haluat tuolla tehdä. Ja sun pitää mennä tänne, jos sä haluat täällä tehdä. Et sama mitä tulee niinku esimerkiksi Elixion saleihin. Ja sitten mikäs tää on tää Fressi. Fressikin mun mielestä on sellainen vähän, että joissain paikoissa on se, että yläkerrassa on kardiolaitteet ja keskikerroksessa on laitealue ja alakerrassa on sitten vapaa käsipainoalue. Sama niin kuin Foreverit ja tällaiset. Vittu, se on sellaista saatanaa edestakas vittu pomppimista, vittu idioottia mun mielestä. Mun mielestä on kaikkein paras se, että on isot tilat, yksi kerros, jossa on vittu kaikki. Tai sitten, mikä mun mielestä on, oli järkevä systeemi, varsinkin Powerfitillä, niin on sellainen pieni parvi periaatteessa, missä on tietyn verran kardiolaitteita. Mutta muuten koko alue on iso alue, missä on kaikki omat niin kuin painoalueet ja tälleen näin laiteltu erikseen. Se on kaikkein järkevin systeemi. Sellainen vittu edestakainen, kun satana joku hiiri jossain vittu labyrintissä on jonain satana koe-eläimenä, niin ihan älytön mun mielestä. Menepä nyt 150 kilonen jukka nyt kävelee noita portaita tossa noin, joka on aloittanut just salin. Vaikka esimerkiksi puhutaan, että on tosi niin kuin huonokuntoinen, haluaa tuoda oman niin kuin salikuntoonsa takaisin ja haluaa saada itsensä hyvää kuntoa. Sitten se joutuu heti ensimmäisenä alkaa äheltää jotain portaita vittu ylös alas. Että sille on vaikka sanottu, joku on hehkuttanut, että vitu hyvä sali, kannattaa mennä sinne, niin ja sille on kerrottu esimerkiksi, joku on ollut vaikka sen verran veemäinen, että on kertonut, että siellä on sellainen porrasysteemi, että joutuu mennä portaat ylös alas ja tälleen. Ja vitun kiva, niin kun sä oot ottanut vuoden asiakkuuden tyylistä. Sitten se on siellä, että voi vittu. Voi ihan vittu. Nyt mä joudun vetää varmaan tässä ykköstasossa, missä ne on kardiolaitteet, että sattuu jostain syystä olemaan, niin joudun vetämään näillä sen vuoden verran, että paino vähän tästä laantuu, niin sitten voi siirtyä noihin muihin kerroksiin. Joo. Ei siinä.
ykköskerroksessakin Kisiksellä on ihan helvetin hyvät vapaapainoalueet ja tälleen näin. Ja onhan siellä tullut reenailtua ja onhan siellä legendaarinen sali, en mä sitä kiellä, mutta en mä sinne mene, ellei mulla on joku oikeasti puhutaan joku, vaikka joku kuvausplääni tai joku, että pitäisi tehdä joku treenivideo jonkaan tai tälleen näin, joku kunnon treenivideo, niin se voisi olla ehkä sellainen poikkeus. Tai sitten, että oikeasti jos kaikki salit kiinni ja Kisissä olisi ainut, joka on auki, niin kyllä mä sitten sinne menisin silloin. Mutta ei mua, kun ensinnäkin mullakin on monesti, mulla on aika paljon niin kuin tavaraa aina messissä, niin se on vittumainen, kun ensiksi sä joudut siihen pukkariin laittaa kaikki ja sit joko sä vaihdat kledjut siinä, ei pukkari vaan tohon, mikä tää nyt on, tämmönen vaatekaappi, säilöntäkaappi, niin joko sä vaihdat vaatteet siinä käytävällä tai sit sä menet siihen pukuhuoneeseen, mikä on törkeä iso kuin jossain jäähallilla. Ja sitten suihkutilat, vittu sellaista ihmesäätämistä ja pitää olla, että olisi hyvä olla läbärit. Ja muista aikanaan, kun ainakin sanoin, että täällä ei niinku, totta kai mulla on yleensä aina läbärit, jos mä käyn yleismestoissa niinku suihkussa. Mutta yleensä mä oon sen verran mukavuuden hallinnut, että mä pyrin niinku kattoo itselleen sali, mikä on omien huudien lähellä, että mä käyn vaikka himassa suihkussa. Ja et toihan Maunolla liikuntahalli on siitä hyvä, kun se on mulla kiveheiton päässä. Mä käyn reenaa ja sit mä kävelen sen reenin jälkeen, kävelen himaa, kun mä asun ihan vieressä, niin pääsen saman tien niin kuin suihkuun. Ja sit taas justiin Kisiksellä, kun sä pakkaa kaikki, niin kuin, jos mä käyn Kisiksellä reenaa, niin kyllä mä käyn siellä suihkussa. En mä lähde vittu sieltä missä sitä näin hikisenä liikkuu vittu. Niin, sit sulla pitää olla kaikki niinku suihkukamat ja släbärit ja kaikki messissä ja vitu säätämistä, mä en jaksa. Mä en jaksa mitään tommosta satana ylimääräistä. Okei. Mia Glass. Mainitsin tosta, että se on joskus ollut kisahallissa töissä. Sillä oli toimistossa. Anuko 81 monissa pähkinöissä raskasmetalleja maaperästä ja rajoitukset siksi luo mukaan kandeen suosi. Okei. Mielipide Valeriaana, niin se lisäravinne. Muista Valeriaanasta. Mä oon käyttänyt sitä viimeksi. Muista Valeriaanan vaikutusta. Mä oon viimeksi käyttänyt Valeriaanaa joskus vuonna 2000. Mitä helvetti siitä on aikaa. 2015-2016. Missä on 2-3, saatana. Mikä mun päämäärä on, vai määrän pää, vai mihin mä oon menossa? Hima huudelle, jos sitä menisit. No toi 2-3 jotenkin jostain syystä. Mä en ymmärrä minkä vitun takia sitä lauantai liikkuu. Mä muistan aikanaan, kun on liikkunut just, liikkuu helvetisti koko aika. Ja tälleen näin, niin lauantait oli aina semmoista niinku poikkeukselliset. Niissä oli ihan ihmeelliset aikataulut. Sunnuntait oli vielä vittumaisemmat. Nykyään musta tuntuu, että sunnuntait on ainoat päivät, tai niinku ei ainoat päivät, vaan sunnuntait on sellaiset päivät,
että junat ja kaikki noin liikkuu aika lailla samalla lailla kuin arkisin. Mut sit lauantai on semmoinen, tänään. Ei tänään. Tänään on se päivä, jolloin kaikki julkinen liikenne liikkuu vain puolen tunnin välein. Miksi? Koska on sen aika. Puolen tunnin vaihtuminen aika. Miksi liikkuisimme jostain syystä samalla lailla kuin arkena? Emme vitussa. Joo. Kyllä mä, kun mä ilmoitin tosta tyttären äitille, että mä oon ajois Maunulassa, että mä oon varmaan siinä joskus 15 painetta tai jotain, että voisin nappaa tytön vähän siitä aikaisemmin. Kun yleensä haen tytön lauantaisin joskus 10 aikaa mun luokse, niin se on yleensä palttiaralla siinä tasan 10 aikoihin, niin nyt niinku näyttää sitten, että mä oon vähän jälkeen 10 vasta Maunulassa ja mä sanoin, että mä oon siinä varmaan joskus 20 vaille, 15 vaille tai jotain. Ja nyt mä yritän laittaa ääniviesti eteen nokkaa, että täällä liikkuu nyt vittu ihan ihmeellisesti nää 2/3. Joo. Ismo. Ismo. Niinku liikenteelle, ismo. Ei voi mitään. Is it? Mitä sanotaan? Is it? What is it? Se on sitä, mitä se on. Mielipide natikat. Natikkana on hyvä olla, jos on oikeesti niinku jaksaa aktiivisesti jäädä salilla ja panostaa ravinteisiin, luontaisiin ravinteisiin ja panostaa ruokaa ja jne, niin se on hyvä. On parempi kuin sekaantua mihinkään hormoneihin. Tykövuokko, jos on muuten koskaan tuomu siellä, niin saat mun yhden hienon lätsäni. Kyllä en pidä. Okei. Okay. Oh, tietysti sen tunteen, kun ihmiset, kun tekee duunia, ne ihmiset, jotka on esimerkiksi kaupassa töissä tai jotain, ja ne liikuttelee jotain tavaroita toisensa perään suunnasta toiseen. Ja ne ei osaa avata suuta, jos sattuu olemaan silleen niin, että sä sattuu olemaan niiden tiellä. Esimerkiksi, ne vaan vetää. Jyrät vetää, joo. Se elämä on se jokeri vittu. Tää on just tää syy, minkä takia mä en hirveästi täällä stadissa tykkää asu, kun tää on tällaisia saatanan erikoisominaisuuksia. Näin hienosti sanottu. Mitä voisi sanoa tämmöisestä erilaisesta, erilaisia ihmisiä? Hyvin vaihtelevia. Food is live. Hei, ollaanko me samassa paikassa? En tiedä, mä oon Riblassa tässä. Lyhyet prinssinakit. Kyllä. Sormet on kuin nippunakkeja. Toi oli hyvä. 98 pointsia. Mielipide, jos mies on jo 23-vuotias partai kasvu kunnolla, niin on sellainen tyhjiä kohta naamassa, jossa ei kasvu parta. Haluatko antaa vinkkejä? Pitäisikö alkaa vetää partavitamiineja? Siihenhän on siihen partaakin se joku tietty aine. Musta se aine nimeä. Mä käytin sitä silloin, kun mä halusin kasvattaa partaa. Mutta ei se vörkkinyt mulla. Noitahan on kaikkia jippoja, kikkoja, miten se parran tyhjiön saa, niinku, saa siihen sen niinku, parran kasvun. Mutta itse en ole niihin jaksanut silleen perehtyä, koska mulla on jännä se, että
ihan kirjaimellisesti suoraan sanottuna vähänkään kasvaa niinku kehollisesti karvaa yhtään mihinkään, niin vittu alkaa kutittaa. Mä en voi sietää karvoja niinku yhtään. En naamassa, en missään kohti kehoa. Että tota niin, posliinina on kaikin puolin on kaikkein paras. Ei hierrä mistään. Niin, se on välillä vittumaan sitten, että se on tullut se, että on päässyt vähän karvan kasvaan kaikille puolille kehoa, niin vittu minkälaisen satana hierrä, niin se on aikaa kyllä. Ja tälleen, että jos et ole jaksanut vaivautua. Mulla on niinku just se, että karvoista just usein tulee se, että kutittaa niin saataisesti, ja parta on, vaikka mä partaöljyi kaikki on käyttänyt, niin parta on usein sellainen, että se alkaa jossain kohti, sit kun se pääsee tiettyyn pituuteen, niin kun alkaa kutittaa niin vitusti, niin siksi mä en pidä partaa, muuten pitäisin aika 110% partaa, ja työllistäisin sen, että saisin sen parran kasvaa niistä tyhjä aukkokohdista. Mutta nyt ei ole ainakaan vielä semmonen hetki, että haluaisin sellaista toteuttaa. Ehkä jossain vaiheessa tulevaisuutta, jos toi tohon kaikkeen saa jonkun jipon kikan, miten sen välttää. Mun on pakko kysyä, kun mimmit käy aika paljon tossa sokeroinnissa, niin onks tässä lähetyksessä ketään äijää, joka olisi käynyt sokeroinnissa koskaan? Haluaisin kuulla mielellään, jos on käynyt, että minkälainen se kokemus on? Tuntuuko se ihanalta, kun se vittu vedetään se satana sokerointi? Vedetään se sokerimassa se siitä säkkiä alta, niin miltä se tuntuu? Tuntuu kirpaseeksi kivasti. Mut on yhden kerran sokeroitu ympäri kehoa. Ja mulle vaan sillä hetkellä ei ollut karvaa niin hirveästi, että se olisi kokemuksellisesti mitenkään niinku tuntunut tai sattunut. Mutta olisi kiva kuulla semmonen kello kunnon vittu, sellainen jäätävä tukka vittu, sellainen puska vittu tuolla niinku alakerrassa, ja sit se on mennyt sinne ja sit vedetään nyt se pallia alta tuolle. Et onko se oikeesti, kun johonkin leffoihin on tehty niitä Bad Moms 2 elokuvassa oli muuna myös se yksi niistä mammoista, niin oli tällaisessa kosmetiikkamestas duunissa, se oli tää kosmetiikka, vaan tällaisessa, mikä tää nyt on vittuun hyvinvointi, mihin tää nyt kuuluu, mutta tämmönen, missä tehdään kaikkea, fiksataan kynsiä, sokeroidaan, ja vittu mä en nyt saa sitä niinku ammattinimikettä nyt päähäni. Auttakaa, kertokaa, kirjoittakaa. Mut kumminkin ymmärsitte mun pointin, niin siinä sarjassa oli just se yksi, ketä teki niinku oikeastaan pelkästään sokerointia. Ja siinä tuli se yksi jätkä, jolle tehtiin se. Ja se halusi vielä se, sille ei tehty mun muistaakseni sokerointia, vaan sille tehtiin se liuska homma. Risuparta. En mä tiedä, kutsutaanko silloin risuparraksi, jos sulle ei ole jossain kohti kasva niitä karvoja partaa. Tykovuokko, tuo mun pakko sanoa, että oot niin äijä ajatusmaailmassa. Kiitos. Kiitos respekteistä. Nikatella 29, nyt pitää mennä töihin, hyvää työpäivää. Joukko, minkä ammatissa tuo muuten oot käynyt aamiksessa? No vittu, varastoala. Elämäni varmaan paskin ammatti, mitä on tullut käytyä, koska varastoala on kumminkin sellainen ala, että sä tulet pääsemään sille alalle vittu ihan koska vaan. Sun ei tarvi olla mikään ammatilta tai tälleen näin. Ja vuokrafirmat nykyään ottaa
oli tuu ihan kenet tahansa vaan varastoalalle sille, kun ne kuulee, että toi uudes työntekijäs kyseli, niin siellä on heti joku esimies. Meillä on tänään tullut uusi työntekijä. Se on muuten entinen kirjanpitäjä. Sitten sitä koulutellaan ja siellä kirjoitetaan sille. Voi vittu, se ei osaa yhtään kerää, vittu. Miten se ei osaa kerää? Se teki kirjanpitäjä. Miten se ei osaa kerää, vittu? Voi sanoa, että suurimmalla osalla varastoaloilla, varsinkin esimiehistä, on sellaisia vittu pallipäitä. Et älkää tulko koskaan samana iltana samaan ravintolaan dokaan mukaan. Mä muistan teidän naamat, vittu. Ei se, että mä mitenkään niinku leipoisin niitä kuin taikinaa. Ei, mä voisin vaan jutella kivoja. Kuluttaakseni aikaa. Mitä, oliks tää joku uhka? No ei todellakaan, en mä nyt sellaista harrasta. Ei kuulu mun harrastustoimenkuviin. Mä vaan harrastan punttia ja sitten kaikkea muuta kivaa siinä rinnalla, mistä tuo hyvälle tuulelle. Ai saatana. Kisissä on mestarien liiga. Kisissä on parhauden paras, jos ei ole koripallo-reene. Meijers Gym on mun mielestä ihan kiva. No, mä kävin Meijerillä, mä kävin tossa 2021 reenailin siellä hetken aikaa. Tuomo äijä olisi hyvä myös näyttelee. Siihen pyritään. Ja Vallilan Holvikaan sies. Okei. Mä tykkäsin myös Albertin kadun 247 saleista. Mä tykkäsin siitä, mikä on kauppakeskus Dixissin tikkurilla. Sit tykkäsin. Ja sit Käpylän siinä onko se K-sittari. Niin siinä vieressä, kun on se 247. Ja mä tykkäsin siitä. On niinku kaksi oikeastaan sellaisia 247 saleja, mistä mä tykkään. Sota Marsalkka aina salilla suihkussa, koska se on säästöä. Toi on kyllä totta, jos joutuu maksaa jotain vesimaksua. Itellä ei ole tossa kämpässä ei ole mitään erillistä vesimaksua. Tohon ei ole vielä tehty sitä semmoista vuosiremppaa, mikä nyt on noille suurimmalle osalle kaupungin kämpistä koko ajan tullut täällä stadin puolella. Ja niissä, missä ei ollut vesimaksua, niin sitten kun se vuosiremppa on tehty, niin niihin tulee se vesimaksu. Että kämppä, josta mä oon muuttanut evakkoon, mitä mulla on kyllä oikeasti, mistä mä en olisi voinut ikinä uskoa. Mutta mulla on sitä asuntoa ihan helvetinmoinen ikävä. Mua vituttaa tossa nykyisessä asunnossa niin moni juttu. Semmosia, että siellä on niin vitusti semmosia pieniä vikoja, joista ei ole niinku aikaisemmin tehty mitään huoltopyyntöä. Ja mä en vittu jaksa olla se, joka nyt soittelee koko ajan joidenkin vikojen takia, koska mä sain soitella edellisestä asunnosta hoidattaa ihan vitusti sieltä vikoja. Joo, tiedän, turha valittaa sit, jos se ei hoidata niitä. Kyllä mä ne mahdollisesti tossa ajan kanssa hoidata, mut kun siellä on esimerkiksi siellä on sellainen ikkunavika ollut, niin kuin, että niistä ikkunoista pääsee ilmavirtaa läpi. Ja se, joka siinä on aikaisemmin asunut, niin vitu idiootti oli teipannut ne kaikki ikkunat. Niin kesällä esimerkiksi oli ihan helvettiä olla himassa. Halusi saada ikkunoita auki, vaikka se on ihan turhaa periaatteessa pitää niitä ikkunat auki silloin, kun on hirveä paahdeilma. Kun ei se tuulettaminen niin kuin hyödytä mitään, kun se lämpö pääsee sinne sisälle ikkunoista, niin sitten on vittu vielä entistä kuumempi. Niin, mut kumminkin jostain syystä tuli pidettyä, ja sitten semmosina päivinä, kun oli vähän viilempää, niin kun sai vähän ilmavirtaa sinne, niin sinne sai hyvän läpivedon. Niin vittu, mä joudun kylmän viileästi, mä joudun repiin ne ikkunat auki, kun ne oli steippien varassa. Niin kun, ettei pääse se ilmavirta. Totta kai ne oli suljettu, mutta laitettu tällaisen omalla tiivistä systeemillä. No,
nyt kun aletaan kumminkin olla jo kevääseen päin, niin en mä jaksa niistä enää niinku soitella. Pitäisi niinku muutenkin tulla tuossa asunnossa, mitä mä oon kuullut juttua, että siellä tulee ilmeisesti tämän vuoden puolella, kun tulee ikkunavaihto. Mut mä toivoisin, että tämän vuoden puolella olisi päässyt muuttamaan siihen vanhaan kämppään, jos ei pääse sitä ennen muuttaa johonkin muualle, mutta nyt vissi on sekin, että niihin kämppiin vasta pääsee ensi vuoden alkupuolella muuttaa, että vasta vuonna 2024, niin tuskin siihen asti asun täällä maalla huudella, ellei nyt jotain ihme ja kumma jotain suurempaa tapahdu, että sinne pölähtää vaikka yhtäkkiä joku kiva kauppa, 1-2 ja jotain muuta siistiä, niin se on sitten tietenkin eri juttu, mutta Tykovuokko kysyi, onko mä harrastanut lätkää koskaan. En oo, mutta niin kuin kävin aina friendien kanssa pelailemaan välillä jäällä. Mis mä oon, Heikkinen Cheta hashtag kysyy. Meikäläinen on tässä Pasilan triplan vieressä, odottelee justi 2-3 dössää. Anu 81, hyvin kuvailit epätoimivia saleja. Vanhan ajan salit oli paljon toimivimpia kuin modernit sokkelot. Jep, mutkuliini, kamala tuuli, niin on. Eveliina, moi. 98 boys, G, sokerointi perskarvoista, ei vittu. User Rana 2, IG 1, God. Ei se oikeesti ihan kauheasti satu. Okei. Segen viesti antaa peukkua. Mistä puhutaan? Kaikesta. Mihin menos Maunulaa? GG Tori. Milloin tulee Ninja Turtles Suomen uusi siissa? Ja Ville Ski. Moro, mitäs möykyn päivää kuuluu? Hyvää kuuluu, kiitos. Oikein hyvää. Ja nyt pääsen tästä satanen jäälaaksosta. Täällä on aika viileä, niin pääsen tuohon dössään. Bussini vihreä viimein tulee. Mä oon melkein koko talve ollut käyttämättä mitään varsinaisia hanskoja. Mä oon tällainen liian ei-mukavuuden haluinen ja mukavuuden haluinen, voisiko sanoa. Tällainen niin kuin 50-50. Et silloin kun on mahdollisuus ostaa esimerkiksi vaatteita vaikka tai tälleen näin, tai panostaa johonkin lämpimyyteen esimerkiksi vaikka hanskoihin, niin ei. Ei tänään! Ne rahat voi käyttää johonkin aivan muuhun. Miksi minä ostaisin itselleni uusia hanskoja? Voin ostaa sillä rahalla vaikka 3 pakettia jauhelihaa. Tällainen mä oon. Sitten on ihan turha valittaa silleen, että voi vittu, kun kävit ihan jäässä. Tulis, jos se muistaa, kun vähän paneltaa käsin. Tunnille liikennevaloilla kestää. Jossain mestassa on liikennevalot on vittu, se on yksi suuri persen reikä. Suuri arvoitus. Tänään ollaan vähän pidempään päällä kuin eilen. Odotutan teitä nyt, saatana. Sitten tuo väli toimii silleen, että ne on silleen, valmistaa. Tääkin paska on nyt ollut niinku myöhässä. Tän piti olla tossa pysäkillä jo 8 minuuttia sitten. Ja tää runkkuhomo vittu on myöhässä niinku oikeesti 9 minuuttia. Pilluhuuli. Eikä oo eka kerta.
Eikä varmaan vika. Tää on niinku... Viime aikoina 2-3 on mun mielestä se on... Joo, se on ollut aika huolella niinku myöhässä. Sitten toinen 6-3. En mä tiedä niinku... Kun mä oon välillä mietityttää, että miksi oikeesti noita eläkeläisiä laitetaan tänne rappiin. Mä oon miettinyt sitä, että vois sieltä tänä eläkkeellä niinku, että niinku... Katoin, että tossa oli yksikin kerta, oli bussin ratissa oli oikeesti niinku vanha. Jos kuppeen vittu ajamassa sitä satana, että sinne sydän pysähtyy kohtavissa. Vittu hyvä, kyllä kaveri tärissy siinä, kun tuli sen verran vanha jo. Niin en mä niinku, mun mielestä pitäis vähän vittu ajatella sinne, että jos vaikka olisi niinku hyvä duunari ja tälleen, niin jos katsoo vähän sitä, että se alkaa olemaan jo vähän se, niin niillä aikahaarukoilla, että tuo oikeesti saattaa kun tukku vettää vittu tossa rannassa, niin, niin silleen, että päästään eläkkeelle tai jotain. Jotkut on vaan niin saatanan jääräpäitä itsepäisiä, että ne viimeiseen asti. Kyllä minä jaksan. Älä vittu, älä sinä tule minulle kareille, niin saatana. Älä sinä sano, mitä minä en jaksa, mitä minä en tee. Niin. Minä kyllä pystyn. I can. Oletko sinä saatana lukenut sitä? Sitä I can jutusta. Niin kyllä minä pystyn. Älä. Niin toi on niinku... Joo, ihan sama. Villetski, milloin tulee uutta reenivideoa tubeen? Joo, uutta reenivideoa, sitä on kyllä tossa purkitettu itse asiassa uusi jakso vanhasta sarjastakin pitäisi tuossa editoida. Mahdollisesti ehkä tänään on se hetki, jolloin editoin. Mulla on tossa noin purkitettuna aika paljon valmiina. Siis purkitettuna, vaan siis pikku editointi, pikku editti päälle, niin se on niinku valmista kauraa se video, niin vois julkaista. Kun mä jaksais julkaista, mulla on kaksi Mave, hyvää Mave-reenivideon pätkääkin, missä heitä läppää ja sun muuta, mutta kun jaksais peräjälkeen niinku Mave-videoita, et ehkä et julkaisen ekaks sit sen yhden ja sitten julkaisen siinä välissä yhden toisen reenipätkän. Mun akku lopussa sain sen tähän lataukseen. Tässä oli hyvällä tuurilla, niin oli toi latauspaikka. Viimeksi kun mulla oli akku loppumaan silloin, kun mä olin Dösassa, niin mä en saanut latauksia mihinkään. Nyt sain. Niin. Sitten eilisen tuon liven julkaisen tänään. Tämän lähetyksen jälkeen varmaan sen tuossa latailen. Toissapäivänä sain julkaistua aikaisemmat live-lähetykset, mitä ei suostunut lataamaan eka. Niin sain iskettyä ne iskin molemmat samaan aikaisesti. Itse asiassa eilen kun mä iskin sen, iskiks mä ne molemmat. En oo ihan varma. 13-14 jaksosta. Missä kysymykset ovat? Miks ette kysy enää mitään? Kysykää nyt jotain. Ei tarvi olla hissukseen siellä. Töllettää noin. Se on hyvä, kun ei tee viikonloppuna noita ovihommia, niin asiakkaat kaipaa ne meikäläiskin. Joistain asiakkaista on tullut vähän niinku frendejä ja sitten joidenkinkaan on vaihtanut just esimerkiksi Snapit tai Instagramit ja tälleen näin. Tässä toistakin välillä miettii vähän tarkoja, että kenenkaan niitä jakelee ja tälleen näin, koska mulla esimerkiksi mun frendi, joka ei entinen järkkäri, niin
sanoin just sitä, että ihan kaikkia asiakkaiden kanssa ei kannata niin ystävistä. Eihän mä kyllä mä tarkoin katson, kenen kanssa ystävystyn, mutta sitten on välillä niitä, jotka ei sitten niin kuin tuntuu, että ei oikein anna niin kuin olla omissa oloissaan niin kuin vapaa-ajalla ja sitten viestitellään koko ajan, kysellään jotain ja tälleen näin. Ja sitten olen huomannut, että hirveästi kysellään perää silloin, kun mä en ole ovella. Että missä oot? Sä oot tullut tänään tai näin. Milloin sä taas oot? Mä olin tullut moikkaa sua. Mä oon tosi monelle sanonut, että mä en tee viikonloppuja. Mä oon sanonut se ihan helvetin monta kertaa. En tiedä sitten, onko ne niin saatana kännissä ollut, että ne ei oo sitä niinku tajunnut. Hyvää poppoot käy ja tälleen näin, ei siinä mitään. Että ja nekin, kenen kanssa on vaihdellut snapit sun muut, niin on ok tyyppejä ja tälleen. Mutta sitten kun ottaa vähän prenkun dailyin siinä, niin sattuu olemaan vaikka humalassa, niin sitten alkaa laittelemaan mulle viestejä ja tälleen näin, niin se ei aina välttämättä ole kivaa, että sitten kun ollaan ihan hirveässä kännissä ja laitellaan niitä satana viestejä, niin ei välttämättä jaksa. Mutta sitten kun tulee, niin kun, että laittaa selvinpäin viestiä tälleen, niin on kiva jumala. Joni Tajakka, milloin Teston kanssa kästiä taas? Joo, en tiedä. Viime kästit meni vähän meikäläisten aikojen takia blörinäksi ja ne on pari kertaa mennyt. Että en tiedä, että miettinyt sitä, että voi olla, että jos sen takia ollut Testo oikein meikäläiseen yhteydessä. Mun ajanhallinnan kanssa useasti ongelmaa, olen sen sanonut sosiaalisessa mediassa monesti, että se on semmonen, ja mulla oli kaiken lisäksi silloin, kun hän viimeksi on pitänyt ottaa kästi hänen kanssaan, niin mä olin vielä kipeänä silloin, hän kyllä kysyi multa, että mikä on vointi. Ja mä meinasin aika viime tipasta, mä meinasin peruuttaa sen ihan vaan sen takia, että mulla oli tosi huono olo. Mutta sit mä sain sen olon kohennettua, mutta sit mä huomasin, että en mä ajallisesti kerkee siihen lähetykseen. Kun me tehtiin sitten mun naisen kanssa Hullualta lähtöä niin kuin Järvenpään suuntaan, niin menin sit sinne. Sairastelee loppuajaksi, kun nainenkin oli siinä niin kipeäksi tulossa ja tälleen näin, enkä jaksanut olla himassa itsekseni. Niin sitten huomasin, että ei kerkeä siihen lähetykseen siihen mennessä, milloin pitäisi. Sitten laitoin Timolle viestiä, että en ole tolloin, että natsaisko, että myöhästynyt noin puoli tuntia. Niin sitten toi Timo sanoi, että ei sitten sille toiselle osapuolelle, joka oli tulossa siihen, niin sille ei natsannut se aika. Sitten se meni siinä blörinäksi ja sitten Timo peruutti. Se mua vituttaa, kun kävi tolleen noin, koska Timo oli kerrannut jo mainita siitä kästistä tuolla sen Snapissäkin ja kaikkea. Snapissäksi oli ja sitten tuolla IG-storissa, niin silleen vituttaa. Ja muutenkin on ollut myös kästeis mua niinku itteni hävettää, että on ollut niinku mikkijuttuja ja tollastenkaan meikäläisellä on vähän sitä ongelmaa, että kun ollaan lähdetty rekkaamaan lähetystä, niin siinä on saattanut mennä välillä aikaa ja tälleen näin, ja on totta kai pahoitellut ja pyydellyt niinku kunnolla niinku anteeksi sitä hommaa ja tolleen noin. Ja sitten kun sitä on tapahtunut useaseen otteeseen, niin sitten huomannut, että siinä on alkanut vähän mennä jengille vähän hermonkin. No, mutta joskus näin. Veikkaan, että nyt on vähän aikaa kyllä taukoa tossa. Kyllä mä uskon, että se Timo ottaa sieltä meikäläiseen yhteyttä, ja sitten mä otan Timoa yhteyttä ja kysyn, että ottaisiko itsellään sitten, kun on semmonen aika, milloin pystyisi. Et mullakin mä oon huomannut, että mulla on ehkä parempi joskus kun nykyään on ollut viime aikana aika paljon sellaisia hetkiä, että viime
hetkellä pystyisi niin kuin ilmoittaa, että pystyisikö ottaa vaikka nyt, että jos olisi niin kuin sellainen tilanne, että olisi vapaata ja pystyisi. Koska siellä toisella osapuolella. Koska sitten mullakin on tullut poikkeuksellisia menoja esimerkiksi sellaisena päivänä, jolloin on pitänyt ottaa. Tai ei välttämättä olekaan ollut semmoista fiilistä tai tälleen näin. Mielialat ajalla vaihtelee tälleen näin, vaikka mielen kanssa tekeekin hommia. Terveyskeskus 8. Mitä teet työksessä? Järjestyksenvalvoja, duuneja ravintolassa. Vileski, jaksaisitko tehdä mulle ruokavalio-ohjelma? Joo, kyllä mä jaksan. Linnasta sovitaan iänä. Laittaa vaan mulle viestiä tuolla Facebookin kautta esimerkiksi. Siellä on mulla on se erillinen Facebook, missä pystyy niinku PT-palvelujen saralla ja ylipäänsä mediaan liittyvien mainoksien kaikkeen niinku juttujen saralla, niin voi olla muuhun yhteydessä, että siellä on mun tiedot. Mitä söit aamupalaksi? No, mä en vielä aamupalaa syönyt ollenkaan, että mun aamupala oli 3 kuppia kahvia mustana. Et periaatteessa jos mustaa kahvia ei lasketa niin kun paastoon, niin periaatteessa tässä on paastoiltu nytte. Mitä mä oon mennyt Valtiarallaan siinä joskus joskus kello 12 aikoihin nukkuu, niin on tässä nyt 10 tuntia aika lailla plakkarissa paasto. Filski, juu, laitan sulle Fasas viestiä. Jees. Joni, missä päin oot kotoisin? Vantaa huudelt meikäläinen. Tuolta niinku aika pitkälti tuli viimeiset ajat tuli asuttua Vantaalla ja muutti Starin puolelle. Meinaan sitä, että niin kun halusi muuttaa Stariin, niin viimeiset ajat niin Vantaan puolelle. Ellei nyt jossain vaiheessa muuta sitten backiin katsoa nyt tuon Vantaalle. Mut siis silloin asuin Pakkalahuudeella, siinä ihan Jumbo vieressä. En mä nyt tässä työssä rupea hoidottaa mitään muuta vaikka tsäkkeneet. Täällä on tänään vähän ihmeellistä jengiä niin kuin liikkeellä. Mä oon huomannut tuollaisen siinä ihme naureskelijoita. Samoin vitamiineja mulle samaan rahaan. Mihin matka? Maunulaan matka. Ihme nopeasti lataa luurin tää. Tää on joku superlatauspiuha näköjään, mikä mulla on, koska mulla on ollut latauspiuha Dösan tossa USB-portissa kiinni, niin ladannut ihan helvetin hitaasti. Mulla on niinku ladannut jo nyt niinku 17% tähän luuriin. Normaalisti ladan tyyli joku hyvä kuin 10%, kun on ladannut kännykkään. On kyllä hyvä. Joo, en epäile Lahdesta. Joo, niin kuin laitoit, että sielläkin löytyy niitä höhöttelijöitä ja naureita joka kulmaa. Mä kun Lahdessa tuli käyty, kun mä olin opiskelin aikanaan, olisiko vuotta 2014 ollut, kävin järkkärikortihomma ensimmäistä kertaa. Niin. Voin sanoa, että ei ollut mun mikään erityisfavoritti mestä, kun siellä tuli rampattu. Ja sittenhän siellä on tullut silloin, kun ollut kisaamassa, niin ollut siellä Lahdessa ja tälleen näin. Mut joo. Jokaisessa paikassa on miinuspuolia ja ja sit on niitä hyviäkin puolia. Kyllä.
onko leke, onko siinä yksi vai kaksi pushporttia? Kaksi. Voisiko olla, että toinen on 1A ja toinen 5A? Ei tuossa ainakaan lue mitään. Ei lukenut ainakaan mitään. Joo, mä en kattonut, mä en tommosesta tiennyt, kun mulla on ihan uusi luuri, niin en oo silleen tsiikannut, että tiennyt, että nykyään luureissakin on joku tommonen säätö, että se on joku pikalataus. Jos meinaat asetuksessa, että luurissa on joku pikalataus päällä. Joo, mä tsekkaan, Ville, ton sun viesti heti kun tossa kerkeen, kun on tyttären vienyt himaa ja tälleen näin palailen sit sulle tota niin noista jutuista. No niinku, tän piti olla niinku maanulla uudella. Tässä niinku, tässä alueella missä mä nyt oon, niin tän piti olla tän Dösan vähän ennen 10, niin vittu ei nyt ihan ollu. Satana, kello on jo 5:50. Vituttaa tommonen, kun satana se haahuilija kuskit, mitkä niinku raapii vittu sitä persereikää eikä aja sitä dösää, saatana. Mä en usko, että se liittyy millään tavalla mihinkään liikenteeseen. Et totani, viime aikoina tuntuu, että 2-3 ja 6-3 vittu on aina myöhässä. Mut sit kaikki muut niinku dösät on ajoissa, esimerkiksi on 5-5-0. Ja vaikka sekin olisi myöhässä, niin sieltä tulee melkein saman tien toinen on heti perässä. Et 5-5-0 tulee mieleen vanha 5-6-2 Vantaan ajoilta, kun mikä liikkuu Alvariisa koko aika. Nykyään sekin on muuttanut sitä reittiä, sehän vetää. Vetääkö se lentokenttä Malmi-akseliin justiin se? En tiedä, jos kiinnittänyt vaan huomioon, kun on tossa ovella ollut siinä Malmilla hommissa. Texas, muistan kun olit Salmisen Anan kanssa lamput levällään fitness-tukussa. Todennäköisesti pireissä. Joo. Ollaan ilman muuta vittu, niinhän me ollaan oltu. Siellä on taas joku vitu apina tonttu, joka kirjoittelee taas jotain satana järkevää kommentti. Mä niinku mä en vittu jaksa tällaisia vitu idiootteja. Ai vittu, kun tommonen vitu joulutonttu olisi tossa naama edessä selittämässä, tai sama tyyppi olisi naaman edessä, niin vittu ei edes uskaltaisi aukoa sitä naamaansa. Se on niinku... Vittu, mä en ymmärrä niin kuin näitä elämän trolleja, mitkä oikeasti jaksaa kuluttaa hyvän aikansa kirjoittamalla muille niin kuin paskaa ja yrittäen tehdä muille niin kuin pahaa oloa. Mä en näitä tällaisia kommentteja yleensä vastaile. Mä en kuluta omaa energiaa, koska joskus saattaa just näistä kommenteista kimpaantua. Mä yleensä poistan ne kommentit ja saman tien ja sitten totani, jätän ne oma onneensa nojaa. Että. Mut joskus näihin on silleen ihan kiva vastaa. Että. Siellä on taas joku juustonaksu perse vittu kirjoittelee. Äitin rahoilla vetelee siellä tietokoneen ruudun ääressä juustonaksuja ja totani, ES-sää ja räplää muniansa siellä. Totani. Mut joo, ei siinä. Leke yleensä toinen syöttää enemmän amperea ulos, jolloin lataa nopeammin. Okei, Vileskin juu ihan sit vaan kun kerkeä, ettei kiirettä. Lämmin on ollut otku menossa maanolla salille. En me hakea tyttöä just tässä. Aina on myöhässä, on VR pahin, niin jo joulut on. Onks tää maanulla? Kyllä. Apen kuluttajat jos vauhdissa. Jätä tollaset rolleet omaan arvoon, niin imee jotenkin peräkammarin syrjäytynyt huutelee netissä. Jep. ES-tyyppi. Kato, kun mä en käytä steroideita. Sehän siinä.
voi sanoa, että mua kimpaannuttaa se, että mulla on ADHD, mikä saattaa tehdä sitä impulsiivisuutta välillä. Ihan näin niin kuin rehellisissä merkeissä. Mitä mies mun asti käy viikossa maalulla punter? Noin 4. Kyllä noita pellejä riittää, niillä riittää. Nyt mä joudun lopettelemaan, mä menen nyt hakemaan mun tyttöä. Kiitos teille, kun olitte meikäläisen livessä. Kiitos hienoista kommenteista ja tykkäyksistä, jne, jne. Tämä video tulee viimeistään huomenissa ulos. Tänään julkaisen perjantain lähetyksen ja chille. Ja treenivideo on tulossa. Ja yritän tänään editoida jonkun treenipätkän, että saan syljettyä sen sinne tuben maailmaan. Jebo. Peace and love. Rakkaat teille kaikille.